20 vuotta poissa Iranissa. Lähes 20 vuotta poissa tuota Iranissa, niin se haluat nähdä vielä. Minkälaista siellä Iran. Oli sitten kaiken sen Suomen jälkeen? Minkä näköistä siellä Iranissa oli? No se oli mulle ihan uutta, koska mä en ole koskaan uskonut, että mulla olisi näin paljon sukulaista siellä tai tuttavia. Niin usko tai älä, 2 kuukautta, niin me oltiin joka ikinen päivä jossain vierailulla syömässä. Niin mieti, joka ikinen päivä, jos sulle, sun eteen tuodaan lihapataa, kunnon tota riisi ja kana, niin se on vähän uutta. Niin se oli mulle uutta kanssa. Okay, hyvä. No ensimmäisenä pakko minun sanoa nämä pakolliset, että hyvät katsojat, tämä ei ole virallista psykoterapiaa, kun tämä on tämmöistä nettikeskustelua ja tutustumista. Joo, että mulla kaikki hyvin, en tarvitse ainakaan vielä terapiaa. Just tämä. Eli joskus mä haluan... Kyllä se, aika, hei, kyllä se aika tulee, kun mulla alkaa osuma päässä, niin sitten tarvitaan oikea terapia. Kyllä. Ja sitten mä en sano, toi on pakko sanoa Twitchissä, kun täällä ei periaatteessa ole niinku terapiaa silleen, mutta että... Nyt tai on... ei, kyllä mä tarvinkin se terapia. Mä luulen, että tänään on keskiviikko, nyt on tiistai, mitään. Tiistai on nyt. Joo. No Samits, tänä iltana tarkoitus tutustua siihen, että minkälainen mies sinä oot. Mitä sun elämässä on tapahtunut ja no. Mitä sä teet ja mitä sä aiot tehdä tulevaisuudessa ja miksi sä oot noin älyttömän energinen. Minä haluan selvittää sen. Sitten mulla on niitä kuvia, mitä Samits on antanut mulle paljon kuvia hänen muutoksesta. Mikä, niin joo, katsotaan niitä jossain välisesti. Kyllä. Mutta no hei, siis, mistä sä oot kotoosi? Milloin sä oot syntynyt? Minkä ikäinen sä oot? Mä oon 90. Heinäkuussa täytin, 23. päivä täytin 30, eli kriisi-ikä oli siinä. Tuli täyteen. Tai mä en tiedä, onko se oikea ikä, mutta postissa näyttää olevan 16. No se oli läppi. Mä olin tämmönen mamuläppi, kato mitä nykyään. Kaikkialla kuullaan. Niin jo. Siis 30V ja 97 tultiin Suomeen. Suomen UNICEF toi meidät tänne silloin keväällä. Siis minkä ikäinen sä olit silloin? Mä olin 67V silloin. 6 tai 7, joo. Kyllä. No mistä sä tulit ja minkä takia? No okei, me olimme pakolaisleirillä Irakissa. Kato, vanhemmat lähtivät pakoon Iranista Irakiin. He asuivat kylässä, missä oli rajalla silloin, niin siellä sitten pommittivat sitä rajaa, niin oli pakko lähteä sinne Irakin puolelle. Ja me lapset siellä sitten synnyttiin, 5 meistä, ja 2 on täällä Suomessa syntynyt, eli meitä on 7 sisarusta. Vau! Wow. Ihan niin kuin huikea tarina. Siis, ja pakolaisleirillä olitte, missä te olitte? Irakissa, Romadissa. Mä itse kyllä muistan hyvin, mutta äiti vaan mulle kertoi, että sinä olet syntynyt poika maan alla silloin, kun pommitettiin 90-luvulla, kato oli se sotan aikana. Niin, joo. Mitä sä, muistat sä tyyliin, minkälaista oli olla siellä niissä? No mä muistan, joskus tulee jotain mieleen, kun mä oon ollut ilman kenkää eikä mitään, vaan kävelyt siellä vaan aavikolla. Siellä ei ollut mitään niinku siellä se oli vähän niinku tommonen pakolaisleiri, missä ei ollut mitään niinku kunnon niinku katuja tai mitään. Ihan niinku itse niinku tehtyjä ja siellä niinku porukat sitten siellä oli et en mä nyt niin hyvin kyllä muista. Jotain mä muistan vaan, että oli aika rankkaa, että ei ollut ihan erilaista mitä nyt täällä niinku elämää. Ihan erilaista elämää. Niin. Kyllä. Ja mä kyllä muistan yhden tarinan, kun sinne pakolaisleirille, mä olin varmaan 4-5V silloin, niin sotakone tippui sinne meidän alueelle. Ja, joo. Muistan sen aika, jotain muista vaan, että oli iso niin kuin räähtys, ja sitten se kone niin kuin lensi vähän kauemmas siitä niin kuin meidän alueelta, että sinne niin kuin, se oli aika raju sekin, niin jotain siitä muistan, isä aina siitä niin kuin kertoi, että siellä niin kuin oli. Joo. Mitä? Joo, mites sitten, menittekö te suoraan siitä Suomeen vai miten se meni? No sitten sen jälkeen, kun
Me oltiin siis me tota viisi tota sisarusta, niin oltiin siellä niin Irakissa oltiin tota synnytty, niin tota sit tota siellä oli tota tommonen paikka, mikä oli UNICEF, ja sit siellä oli tota suomalaisia kanssa kato. Joo. Ruottalaisia oli, sit oli kanadalaisia ja sit näitäkin. Sit se oli, et siellä niin et se oli vähän niin kuin se niin kuin arvottiin, että mihin tota niin kuin perheet menee niin kuin siellä niin kuin päätettiin, että niin kuin meidän perhe okei, me tultiin tänne Suomeen. Niin kun valittiin tänne, meillä on jotain sukulaisia löytyy Australiasta, Sveitsistä, Kanadasta, Ruotsista, Norjastakin, Tanskastakin. Et se oli niin kuin sillä, että se ei ollut mitään niin kuin nytten, miten esim. 2015 niin kuin ihmiset tuli vaan tänne. Vai. Että tämä niin oli kiintiö pakolaisille, niin kuin me tänne tultiin. Se niin kuin arvottiin, ja sitten teille oli paikka. Kyllä, että kyllä ja, sitä, niin kuin, joo. Ja sitten tota, ennen sitä niin kuin Suomen näyttöä, niin kuin meille tota, niin kuin opetettiin vähän suomen kieltäkin siellä tota, ihan leirillä. Siellä okay. Oli suomalaisia. Mä muistan opettajan, mikä nimi oli Pekka. Joo, se oli helvetti 2-metrinen. Kaikki siellä muut 150 kääpiöitä. Mä olin täällä. Onko nämä ihmisiä, onko nämä tullut jostain toisesta planeetasta vai mistä nämä on tullut? Niin kuin meidän isä niin kuin silloin niin kuin selitti meille. Joo. Ja siellä niin kuin sanottiin, että tämmöinen on Suomi-maa, vapaa-maa, ei ole mitään niin kuin demokraatia. Että saatte päättää, haluatteko se tämmöisen maahan, niin se on vähän niin kuin tuommoista lottovoittoa. Joo. Että se niin kuin tuntui hienolta tota, niin, että pääsee tuommoiseen paikkaan, missä niin kuin saa sille vapaasti tuollaista. Kyllä, ja sitten tota, niin, se oli aika mielenkiintoinen oikeasti. Se on niin kuin jäänyt päähän, kuolema asti jää päähän, että miten me niin kuin tänne Suomeen tultiin sen jälkeen. Miten niin kuin meitä oikeasti kohdeltiin, se ei ikinä lähde pois päästä. No mitä tapahtui? No, me tota, niin kuin ensimmäistä kertaa, kun menee esim. Bussiin tai niin kuin lentokoneeseen, se on ihan niin kuin uutta. Niin. Okei, no sitten no, me tultiin tota, sitten Suomeen, me tota, vietiin muistaakseni Jordanian ensin, Irakista Jordaniaan, sitten siellä tota, Hollantiin ja sitten Hollannissa Suomeen. Joo. Jotain on jäänyt mieleen. No sitten me tultiin silloin keväällä 97 Suomeen, torkkapäivä, en muista, varmaan 24.4. oli. 24.4.97. Muistaakseni, joo. Ja silloin tota, me tultiin Suomeen, me tota, vietiin Paraisille, Pargas Parainen. Joo. Turussa päin sijaitsee saaristo. Niin, tota, sinne tota, me vietiin, niin ensimmäistä kertaa, kun me tota, tultiin ulos bussista, niin mä itse niin kuin ainakin olin, oh, kato äiti, kato suolaa maassa. Mä olin, ei nekään tiedä, se olikin lunta, kato. Mä olin, mikä tää on, miksi maassa on niin valkoista, niin mitä tää on? Niin se oli uutta, kato. Niin. Ei ole ikinä nähnyt lunta, niin. Ei, no sit sekin oli niin kuin, ihan uutta, niin me vietin sinne. Ja tota, kiitos oikeasti vielä kerran Suomen valtiolla tai Paraisin. Paraistunut tuota kaupungille, miten ne niin kuin meitä niin kuin silloin kohteli. Ja, ja sitten me vietiin silloin tuota suomalaiskouluun, siellä oli ruottalaiskoulukin. Ja silloin tota, niin, asuttiin siellä 7 vuotta. Niin. Sitten tota, saitteko te kahden viikon jälkeen oli kyllä aika jännää. Tota, ensimmäisessä kertaa mun pikkusisko tota, oli mennyt ulos, oli tuonut tota, pussillisen lunta sisälle. Että se vähän niin kuin seistä lunta, se luulit tavallaan niin kuin... Se on syötävää. Niin. Joo, ja vähän niin kuin jäätelöä. Kyllä, hän niin. Jätski minulla bussissa. Niin. No sitten tota, hän tota, tiputti maahan sitä, niin sitten mä tota, liukastin siinä kotona, juoksin avaamaan ovea isälle, niin mä vedin spagaatin silloin suoraksi. Ja mun tota, oikea jalka murtuisi, ja me ei osattu kieltä, ei mitään, niin tota, naapurit tota, soitti ambulanssiin, mun häiretti tota, tonne Paraisten terveysasemalle, sitten sieltä sanottiin, että tämä on aika raju tämä murtuma, niin tämä pitää viedä yksin Turkuun. Joo. Niin kahden viikon jälkeen metsi oli 1,5 kuukautta tyksissä jalka. Eikä. Ja se oli kyllä kiva muistanut tarina sekin. Että... Ei hit. Siis mikä sattuma, että se niinku kotona oli lunta ja sä menit ja liukastuit siihen. Kyllä. Joo. Se oli kyllä. Minkälaista oli asua Paraisille? Ja niin kuin, menit suomenkieliseen kouluun? Ja... Mä menin heti tota eka luokkaan silloin minä itse. Ja oli kyllä aika nopeasti, kun opittiin suomea, että me oltiin niin kuin lapsia, niin silloin lapset oppii nopeammin, mitä niin vanhemmat. Joo, joo. Ja meitä oli silloin 5 sisarusta, 3 veljeä ja 2 siskoa. Joo.
Oltimme pari kuukautta tuota kaikki samalla luokalla, että me vähän niin kuin tutustutaan ja tullaan niin kuin ei tarvi yksi, ei tarvii niin yksi olla siinä. Kyllä. Joo, joo. Oliks mitään semmoista niin kuin kurjaa tai hankalaa siinä ala-asteella? Niin kuin on ollut, mä oon nähnyt vaikka mitä. On ollut. On tullut tota kiusaamisi vastaan. Joo. Rumia sanoja, vaikka mitä. Mut kyllä mä oon niistä aina oppinut katoa ja mennyt vaan itse yli. Mm. Mä muistan sen, se on aina jäänyt päähän, kun 2001 toi Amerikan tota, se syyskuun, tota, niin se joo, se isku, joo. Niin, tota, se kun tapahtui, niin se tota, sit siellä niin haukuttiin. Niin mulla sanoi, että joo, Saddam Hussein on täällä, tai Osama Bin Laden. Joo. Se oli niin kuin, aika niin kuin lapsellista touhu, vaikka oli ala-asteellakin silloin. Niin, joo, jos nyt niin kuin mietitään sitäkin vielä, että oh, se kesti varmaan 2-3 kuukautta se, että se niin kuin meni yli sekin. Eli niin kuin ala-asteikäisetkin nuoret niin kuin yhdisti, kyllä, että kyllä. Nyt pitää niin kuin tämä jotenkin linkittää väkisellä. Kyllä, joo, joo. Päivittäin. Että, ja. Mut en mä niistä mitään välittänyt. Mut. Joo. Oli kyllä vaikka mitä hakattukin. On tullut tappelujuttuja. Ja. Tappelut on tullut kyllä. Joo. Vaikka mitä, mut oon ottanut mieluummin turpinsa kuin antanut toiselle turpaa. Oot sä aina, oot sä ollut lapsena jo tommonen noin positiivinen? No en oo. Etkö? En oo ollut, mä voin sanoa suoraan rehellisesti, että aina niin kun ihminen pitää tehdä jonkun virheen, että siitä oppii jotain uutta. Kyllä, tämä on totta. Ja mä en halua kehua itseäni, että mä oon okei, okay, mä oon tämmönen positiivinen ja millainen mä oon. Mä oon tähän oikeesti alamäkeä, ylämäkeä, sitten keskitasolla. Nyt mä oon niin ollut koko ajan niin keskitasolla. Mä oon nähnyt niin molemmat tasot. Joo, joo. Että sinä olet nyt tuommoinen, niin se ei ole alun perin aina. Että et ole syntynyt tuommoiseksi hymyileväksi lihaskimpuksi. Siis en ole. Mä olin ennen tuommoinen, mä voin sanoa milloin mä olin 2 vuotta sitten. Vaikka vuosi sitten, millainen mä olin. No mä pelasin RPtä, niin mulla oli tupla rulla kebabi kainalossa. Mä menin yhden palan, mä pelasin ja puhuin. Ja yksi pala, mä puhusin. Sängyllä oli sängyllä, vaikka mitä, pizzalaatikot löytyis, kevattaanko löytyis jopa sängyllä, niin en mä olin. Mulla tota se sopimus, mitä mä lähetin sulle, niin mä löysin sen sopparin, kato. Joo. Niin kato. Siinä oikeesti, toi joo. Päivä muutti mut kokonaan. Toi päivä muutti mut kokonaan. Ja mä olin ensin, että 8 viikoksi mä muutun täysin. Sitten mä olin, että helvetti, mä tein tän 2 viikon. Mä en syönyt mitään roskaa. Niin sit mä olin, nyt mä jatkan tätä menoa. Mulla on hyvä fiilis, ei stressi, ei mitään. Mutta ennen sitä mulla oli päivittäin murheita, mä en jaksanut mitään. Joo. En omaa niinku perhettäkään, isä, äiti. Ne soitteli mulle, että no, poika, tuu syömään. Olin, en jaksa mennä pois. Joo. Mä olin, mitä mulla vai, miksi mä puhun tuolla tavallaan mun niinku vanhemmille. Mennään kohtaan niihin kuviin, mutta mä haluan vielä kuulla tyyli, että miten sä sit muutit paraisilta, miten sä oot muuttanut sieltä pois vaikka? Ja miksi? Okei. 2-7 vuotta me oltiin suunnilleen siellä, 6-7 vuotta. Joo. Sitten tota, siellä paraisilla, kun menin sinne ensimmäistä kertaa, niin meidät vieri, niin siellä ei ollut ketään muuta ulkomaille. Se oli kuin minä, tai meidän perhe, sitten 2 muuta perhettäkin oli siinä. Me tultiin samasta paikasta sinne, niin meidät vieri sinne, että me ei oltaisi niin kuin yksinään siellä. Joo. Sitten 2003, mun loppuisi koulu, niin mä menin yläasteelle ensimmäistä kertaa. Niin mä menin tuonne yläasteelle. Sitten meidän perhe, isä oli, että mennään vaan Turkuun. Siellä on enemmän meikäläisiä ja enemmän sukulaisia. Tai niin kuin vähän niin kuin myös yhteisö, niin kuin, vähän niin kuin joo, isompi yhteisö. Vielä, joo. Niin. Joo. No, sitten me mentiin sinne 2003, niin mä menin sitten ensimmäistä. Mä menin tuonne Turun suomalaisen yhteiskoulun Tsykkin yläasteelle. Aha. Niin tota, tää on kanssa yksi kiva tarina, mitä mä en ole koskaan tapellut, ei mitään, mutta toi ensimmäinen koulupäivä, niin mä venin kyllä yhtä turpaa, niin mua harvitaan vieläkin. Ai ja, joo. Et, se oli kyllä, se oli oikeasti mun ensimmäinen niin kuin, nyrkki, mitä mä oon niin kuin, vetänyt koskaan, ja sekin oli väärin, mutta okei, mä ymmärrän, toinen osapuolikin teki jotain, niin mullakin meni niin, ensimmäinen koulupäivä, kun kyllä se on varmaan harmittaa, jos joku lyö sua joo. pulpetilla taakse ja sanoo, että heittää jo jonkun
ruman sanan, tai niin kuin N-sanan tai jotain, ensimmäinen tunti, niin mä vaan nousin ja löin turpaa naamaan. Hammas lähti ja rehtori kutsasi mut heti kansliaan. Hei, mä soitan sulle uudelleen, kun tarpeis pätkimään. Mä pistän pois ja soitan heti uudelleen. Täällä tota netti aika hidas, tää uusi alue, missä mä nyt asun, kato, niin täällä vähän pätkii. Joo. Ei mitään. Nyt ollaan taas back. Eikä nuo haittaa, noita sattuu joka ikisessä lähetyksessä. No niin. Näet sä mut? Näetkö? Joo, näen mua. Joo, no niin, hyvä. Joo, joo. Nyt pistin tota netti tota kotiin. Wifi. Kodin tota netti nyt päälle. Yes, hyvä. No niin, no niin. Yes. Nyt ollaan Turussa ja sä just kerkisit pettää turpaa, mutta tota, sit alkoi yläaste. Kyllä, alkoi yläaste. Ensimmäinen koulupäivä, hammas lähti ja ambulanssi tuli, kaleet kansliaan, rehtori. Ei mitään, sehän meni hyvin, se hoidetti hyvin loppujen lopuksi. Loppujen lopuksi meissäkin tuli hyviä ystäviä tuon äijän kanssa. Arttu niminen, se oli helvetin nörtti. Se, siis sillä oli konepää. Ai oli. Kymppi, niin mä olin sille, jos se ei näytänyt sitä vähän projekta, niin ei se uskaltanut. Sitten meistä, loppujen lopuksi meistä tuli hyviä ystäviä. Joo. No minkälaista oli olla nuori? Onko sun etunimi kumpi? Mun etunimi on Khaled, okei? Okay? Khaled? Ja koulussa ja mun siskot, sisarukset ja mun kaverit, ne kutsuu mua Kalleksi, Kalle. Kalle? Niin se on vähän helppo katoa. Niin... No minkälainen oli nuori Kalle? Minkälainen sä olit? Niin. Mä olin tota aika ujo oikeastaan. Aha. Joo. Olin oikeastaan ujo ja nyttenkin mä oon vähän ujo, mutta nyt mä oon niin oppinut sitä, että jos mä oon ujo, niin se ei niin tarkoita sitä, että mä oon tämmöinen. Mä haluan niin kunnioittaa kaikkia katoilla. Mä en halua heti mennä iskemään tai niin heittämään jotain, niin mä ensin katon sitä ihmistä kunnolla, sit mä harkitsen, mitä mä niin heitän suustani tai etten niin loukkaa ketään. Joo. Mutta sä, oliks vaikka helppoa niin lähestyä vaikka naispuolisia ihmisiä nuorena miehenä vai olit sä... Jännittikö hirveästi vai? Kyllä mua jännitti aina, joo, mutta mä en niin oikeastaan lähestynyt helposti. Mm. Koska en halunnut koskaan niin leikkiä toisten tunteilla. Se ei ole mitään leikkiä asia, niin okei, no mä muistan ala-asteella, että joo, porukat siellä suuteli. Oli 4-5 fee, niin oli mitä helvettä. Mikä tää juttu on? Tämä oli ihan mulle uutta, että täytyy muutkin varmaan kokeilla, mitä pitää tehdä. Huippua. Joo. No miten no, sitten? Niin, sano vaan. Niin kun pikkuhiljaa alkoi, kun ihminen kasvaa, niin sitten aina oppii jotain lisää. Joo. Mites tota, minkälaista sitten, miten sä oot tullut aikuistuminen ja tämmöinen Turussa elämä, niin oot sä pitkään asunut kotona, tai minkälaista se oli teidän elämä sitten? Onko se ollut tiukkaa, niin kuin, onko sun elämä siis, ollut semmoista, että joutunut näkemään paljon vaivaa aina? Tai? Olen mä nähnyt vaivaa paljon. Joo. No mitä se vaivaa? No siis silloin, kun mä tota, yläasteen jälkeen, mä menin tota, ammattikouluun opiskelemaan datanomiksi vuodeksi. Joo. Sitten tota, niin, iskä halusi muuttaa pois Suomesta silloin 2006. Halusi muuttaa pois Suomesta? Kyllä, iskä halusi nähdä tota, esimerkiksi Irania vaan, niin kuin millaista siellä on, onko olosuhteet muuttuneet tai mitään tämmöistä. No me sitten, me lapset mentiin perään, mä olin alaikäinen, niin oli pakko katsoa mennä. Se oli vähän niin kuin rankkaa mulle, kato, muuttaa pois täältä taas. Kolme, neljä vuoden jälkeen tulin takaisin tänne, sitten tultiin takaisin kaikki tänne. Niin. Se oli vähän rankkaa, mutta se rankkuuskin oli, siitäkin mä opin taas jotain uutta sielläkin, kato, itse niin kuin pystymään elämään itseäni. Ja sielläkin, kun mä menin sinne takaisin, mä tein sielläkin oikeastaan töitä heti. Joo. Ai siis sä menit vähäksi aikaa vielä sitten niin nuorena takaisin Iraniin. Kyllä. Siis se oli tota mun ensimmäinen kerta, kun mä tota menin Iraniin, koska me lapset olin kaikki tota synnytty Irakissa. Joo. Niin tota, sit iskä oli lähes 20 vuotta poissa Iranissa. Lähes 20 vuotta poissa tota Iranissa, niin se halusi nähdä vielä. Minkälaista siellä oli sitten kaiken sen Suomen jälkeen? Minkä näköistä siellä Iranissa oli? No se oli mulle ihan uutta, koska mä en ole koskaan uskonut, että mulla olisi näin paljon sukulaista siellä tai tuttavia. Niin usko tai älä, 2 kuukautta, niin me oltiin joka ikinen päivä jossain vierailulla syömässä. Niin mieti,
Joka ikinen päivä, jos sulle, sun eteen tuodaan lihapataa, kunnon riisiä, kanaa, niin se on vähän uutta. Niin se oli mulle uutta kanssa, mutta sitten mä olin sit siellä parisen vuotta, 3-4 vuotta, sitten mä olen vähän kyllästymään. Mä olin, että tämä on ihan niin mulle uutta, niin mä en pysty olemaan täällä, koska mä voi taas niin aloittaa. Ja mä niin oppisin kanssa siellä persian kieltä, mitä niin mun oma äidinkieli on kurdi. Joo. Niin mä oppisin siellä kyllä sitä persiakin samalla työn ohella. Okei. Okay. Ilman mitään niin koulutusta tai mitään, niin siellä mä kävin pankissa ja oppisin sitten persian kieltäkin samalla. Että sekin oli myös plussaa niin mulle, että mä niin siellä oppisin. Oppisin niin elämään ja huolehtimaan itsestäni siellä. Hei, asuitteko te jossain isossa kaupungissa vai minkälainen paikka se oli? No, se oli pieni paikka, mutta se alue, se oli Kermanshah, se on kurdialue. Siellä oli lähes, me olimme semmoisessa pienessä kaupungissa, missä asui lähes 200 000. Sinne tuli 2 vuotta sitten iso maanjäristys, varmaan ainakin Suomen uutisissakin tuli. Joo. Siitä kyllä oli kyse kanssa, niin sinne, se oli se paikka, mihin tuli se maanjäristys. Sinne, siellä kuoli oikeasti paljon porukkaa. Joo. Ja paljon miesukulaisiakin sinne menehtyi. Voi ei, onpa hurja juttu. Joo, että nyt mä en ole sen jälkeen enää mennyt, niin nyt mä en ole ollut siellä 8-7 vuotta, 6 vuotta en ole käynyt enää. Mitä sä teit siellä työksesi? No, mitä mä tein siellä työkseni? Ja siis mä autuin iskää siellä, niillä oli joku tuommoinen tukku, missä myytiin itämaistavaroita. Meidän enot oli siellä, joskus hiesasi niitä ja kävin pankissa ja kaikkea. Hei, kiitos noista subeista. Hirveästi tullut subeja. Mä sanon aina välillä sitten kerää yhteen, mutta kaikki, kiitos tosi paljon. Subatka kaikki, tämä kanava on sen arvoista, subatkaa. Kiitos tosi paljon. Mites miten sitten tuliko se niinku perheellä se päätös, että nyt lähdetään takaisin Suomeen? Kyllä. Isä, siis oikeastaan meille vanhemmat ovat todella tärkeitä, niin me arvostetaan vanhempia itse. Minä ihan itse oikeasti, mä kunnioitan mun isää ja mun äitiä. Ja, niin mä en halua sanoa koskaan ei niille, koska ne haluaa aina hyvää meille. Mä tiedän, joskus voi tapahtua jotain väärin, mitä ne ei itsekään tiedä. Esimerkiksi tämä oli varmaan iso virhe, mitä me mentiin takaisin. Mähän jäätin elämästä, mutta siitä niin opittiin nyt. Onko se niin, että semmoinen ero, niin kuin mä mietin jotenkin semmoisessa perhekulttuurissa, on se, että vanhempia arvostetaan paljon enemmän? Kyllä. Mä jotenkin, mulla on tämmöinen mielikuva, että ja sitten niin kuin ikää, että kokemusta arvostetaan, ja että hirveän harvoin mennään niin kuin jotenkin kävelemään vanhempien yli vaikka niin kuin henkisessä mielessä silleen. Että nyt en minä tuolleen, en usko sinua ja teen ihan eri lailla. Joo. Joo. Se on toisaalta aika hienokin niin kuin juttu. Kyllä. Joo. Joo. Ja sitten kyllä, niin. Niin, sen 3-4 vuoden, kun mä olin poissa, niin mulla vähän heikennyt toi suomen kieli, kun mä en puhunut siellä, niin sitten mä juttelin silloin Messengerissä. Ai jaa. Hotmailissa, niin MSNissä, niin silloin oli sitä, niin oli. Joo. Ja siellä ei ollut mitään niin hyvää nettiyhteyttäkään, niin se oli vähän erilaista niin silloin. Mutta se, mitä sä sait siitä, sä sait tavata niitä sukulaisia. Ja sain, joo, mä en olisi koskaan uskonut. Jokaisen kumma, kun mä menin, sillä oli joku täti tai serkku, tai mä olin, mitä helvet, mistä te tuutte kaikki? Että ne voi olla kaikki mun serkkuja. Joo, mitä sulla on? Mitä sä oot tuonut? Onko sä tuonut Nokia? Sä oot tullut Nokia-maasta. Silloin Suomi oli tunnettu Nokiasta, kato. Niin. Silloin Suomi, ja mä muistan silloin, kun mä menin takaisin, mulla oli Nokia, niin pari vuoden jälkeen tuli N95 Nokia, niin silloin kun mulla oli se, kaikki luulivat, että mä oon joku miljonääri. Mä otan, mitä helvetin, tää on tämmönen puhelin vaan. Ja kun tää on arvokas puhelin. Hei, kiitos ihan hirveästi. Tuolla tulee subeja ihan kauheasti. Kiitos antropologisti. 10 lahjasubia. Se on paljon. Striimaajana on kiva, kun saa subeja. Häh? On kiva striimaajana saada millä subeja. On kiva, millä? Anna, naps, niitä tulee. Ihan ansaittu kaikki. Kiitos tuosta. No hei, mitäs sitten? Oliko sulla ikävä Suomeen silloin? Oli ikävä. Minkä ikäisenä sä tulit takaisin? Mä olin, olisiko
Niin, mä lähdin 16, niin mä olin 1920 V. Ja mä aloitin taas heti koulut opiskelut. Sitten mä muutin Turun keskustaan silloin, niin oli vähän rankka taas pikkasen tulla. Mm. Piti aloittaa taas uudestaan. Niin... Kovaa. Epä olisi, tuota mä en tiennyt sinusta. Joo. Et sä oot niinku periaatteessa niin oon... tehnyt semmoisen niinku, vähän niin kuin se on, niinku, vaikka se oli iso kokemus, mutta se niinku sitä Suomessa niinku elämän kehittämistä, niin se oli vähän niinku täystoppi siihen kaikkeen ja sitten uudestaan. Kyllä, se oli vähän niin kuin, se oli vähän sitten ensin alamäki ja sitten taas keski sitten ylös. No mites sitten? Mitä sun elämässä sen jälkeen on tapahtunut? No sitten sen jälkeen mä aloitin taas, menin koulun perään, niin mä kyllä mä tein monta, menin monen paikkaan töihin työharjoitteluun, mitä mä tein oikeasti jopa 6 kuukautta mä tein työharjoittelua, mitä että mä niin kuin saisin töitä, mutta se ei mennytkään läpi, niin sitten mä en vaan niin kuin luovuttanut. Menin vaan etsimään töitä. Sit. No sitten niin sit pikkuveli pisti tuon Malmin pystyyn 2005. Oli 2016 se pisti pystyyn. 2016 loppuvaiheessa. Hei, kiiti vielä tuosta. vielä lisää. Kiitos tosi paljon. Kiittäkää moderaattorit näitä ihmisiä. Minä kiitän sitten lopuksi vielä oikein isosti. Mutta pikkuveli pisti pystyyn Malmiin vuonna 2015. 2016 lopussa joo. Jo. Tähän no. Niin kuin osin sen yhdeltä toisaalta. Ahaa. Kyllä. Eli onko sun pikkuveli niissä striimeissä se? On, se on se Niko Saarinen, mitä hänet kutsutaan, Niko Saarinen. Se on se, joo. No niin just. Hän kuuli vaan meikkään, hän on tämmönen yksi Suomen Niko Saarinen. Ai että, se on ihan huippu. Joo. Joo. Ai se on sun pikkuveli. On mä sen niin suunnilleen tiennyt, mutta mä oon aina vähän ollut, että ootteko te niinku... Veliä vai ystäviä? Me ollaan veljäksi, niin meidän jopa asiakkaatkin aina menee sekaisin. Jotkut sanoivat, että mä näin sinut tänään, miksi sä oot täällä nyt kaupassa? Niin mä sanoin, että ei, se on mun pikkuveli, tai pikkuveli saa jonkun asiakkaan, niin hän tekee sille, niin me tiedetään, mitä asiakkaat syö ensin. Hän sanoi, eikö sä muista? Ei, en mä, sä oot ollut koskaan mun kanssa. Joo. Aa, se oli sun toinen veli, joo. Menit se sinne heti töihin sitten? Joo, mä menin sitten heti töihin. Silloin, niin sitten mä, aloitin 2015, silloin tulin toi, niin sitten silloin avattiin paljon vastaanottokeskuksia, niin Salossa avattiin yksi vastaanottokeskus, niin mä menin sinne hakemaan töihin, niin mä saan sieltä sitten töitä kanssa, niin silloin se oli niin kuin, mä olin siellä ohjaajana sitten 2000 Aha. Salossa. Ja sitten sen jälkeen mä oon ollut SPR:llä koko ajan. Siis oot sä niinku koko ajan niinku töissä Malmilla, kebab, tai se pizzeriassa ja SPR:llä? Kyllä. Sä teet niinku kahta duunia koko ajan? Joskus 2 duunia, siis 3 avustajana kanssa joskus. Tuo on uskomaton. Ja sitten silloin tällöin päästä tulkkauksiin maahanmuuttajille ihan vapaaehtoiseksi, että jee sama näitä, jotka tulee tänne, niin ohjastaa niitä, miten ollaan täällä. Sä, niin kun ihmiset tulee, niin sä menet niin kun sinne keskukselle, niille kertoo vähän Suomesta ja neuvoo, mitä voi tehdä. Kyllä, ja kyllä. Niin kun, vähän niin kuin kotouttamisessa autat sitä porukkaa. Kyllä, kotouttamista, miten, niin kun, miten esim. Sä haet vaikka töihin tai opiskeluun tai mitä vaan. Niin kun. Aika hienoa, ei hitto. Joo, että mä sitten viime vuonna mä hain tuohon sosionomit vielä kouluun, mutta mä valitettavasti lopetin sen. Mulla oli niin paljon töitä ja hommia. Niin... Ai hait! Joo, mä sainkin sen työn, siis sen opiskelun. Mä olin 2 kuukautta siellä opiskelemassa, vaikka mä teinkin 2 työtä saman aikaan. Niin mä sitten, mä en enää niin kuin pysynyt katoa kärryillä. Mä olin, että mä lopetan tämän. Mä en oikeasti pysty tekemään 2 työtä opiskelua. Sitten toi opiskelu tarvitsee oikeasti... Ihan sikana aikaa. Pään, että sun pitää olla koko ajan niin pää tyhjänä. Mä menin 2 kuukautta, niin mä heräsin, mä olin ihan tämän, mä olin vähän loppu. Ja tuli viesti pikku, eli kevään on loppunut perkele, menin loppuun. Ja loittaa, mä en varmaan ole sossu aika.
Äiti soittaa, ostaa mulla riisisäkki, mä olin, ei, tää jää tähän, musta ei ole tähän millä opiskella, mutta sitten mä olin, että mä haen oikeasti uudestaan siihen opiskeluun, koska aina kannattaa opiskella, mä sanon tässäkin suoraan, aina kannattaa opiskella, koska se tutkinto, mitä sulla on taskussa, niin se käy missä vaan maailmassa. Kyllä, ja eikö sosionomi, se on ammattikorkeakoulu? Kyllä, kyllä. Niin. Se opettaja oli mulle, mä pistin sille kyllä viime viikolla viestiä, että mä haluan taas opiskella. Se oli pistää vaan hakemus pystyyn, niin kyllä me susta tiedetään, että sä voit tulla takaisin opiskelemaan. Cool. No sulla pitää ehkä sille, jos sä haluat opiskella, sun pitää löytää hei semmoinen sopiva väli sille. Että ei voi niin, olla niin, että sä voit nauttia siitä jopa vähän. Jos mä menen opiskelemaan, mä lopetan Malmin ja SPR, niin mä sanon sinne yhdelle ehdolle, mä opiskelen niille opettajille, että mä striimaan samalla opiskelun. Kyllä! Koko koulu. Kyllä kova kontsa, niin se on ihan uutta. Se on se. Samits oppitunnilla sille. Opettaja! Mitä Sami siellä saavalla liikkuu? Siinä on tommonen kebabeläin. Mä siinä on varmuuden vuoksi eläin, joka jos loppuu kebab joskus Suomesta, niin kissa täällä valmiina, niin mitä annetaan asiakkaille näin, vitsi. Mitä sinun striimisi saa nauraa? Joo. Olitko sä niin kuin ennen niin kuin jo tehnyt ravintolassa teitä, vai opettelit sä siinä sitten kaikki ne? Kun no mä oppisin ennen, koska mun isä oli kanssa yrittäjä 2000-luvulla. Joo. Kahden vuoden jälkeen iskä ryhtyi yrittäjäksi Paraisilla. Niin siellä Paraisilla ja Piikkiössä kanssa. Niin siellä sitten mä olin silloin kakara, niin siellä mä joskus olin koulun jälkeen, menin sinne syömään samalla, niin olin kassalla vaan katsoin, mitä isä tekee. Okei. Okay. Silloin oli vähän erilaista se kebabin laatu. Joka siellä tehtiin itse silloin se kebab, ja se oli vähän parempaa varmaan. Ai tehtiin? Kyllä. Ihan iskä osti esim. 2 kiloa, 30 kiloa jauhelihaa. Itse maustasi sen ja kaikkea, sit se niinku pöydällä. Ei samperi. Sen torni ja... Kyllä, semmoiseen. Se oli vähän niin kuin vaikeampaa, mitä nyt, koska se oli iso varasto, niin silloin pystyisi. Nyt kun meillä on tämmöinen pieni kioski, niin sinne mahtui just 6 kebab. Joo. Pötköä niin kuin pakasteen. Ai että. Oli varmaan... Sait se syyvä silloin jo niin kuin paljon niitä ruokia? Söittekö te itse? Siis mä Mä toin jopa kaikki koulun oppilaatkin sinne. Mä olin, että tulkaa ilmoitteeksi. Missä oli, mikä tää on? Että mä olin kaikki ilmoitteeksi antaa. Mä olin, no, ne on vaan hyviä ystäviä koululaisia. Ala-asteella, niin toin kyllä. Mites toi Malmin kebappi? Niin onko se aina ollut, onko se aina silleen, niin kuin, ollut semmoinen niin suosittu paikka? Vai onko se kasvanut tässä niin kuin vuosien saatossa teidän ahkeran työn takia? Vai onko se ollut semmoinen vakio? Kyllä se on nyt vähän kasvanut tämän striimin ohella hikata, kun mä striimaan. Niin... Joo, mä ajattelin, että aika moni niin kuin lähtee nyt ihan niin kuin tästä lähialueita käymään siellä teillä päin. Ja... Joo, tulee... siellä on, mutta tämä aluekin koko ajan kasvaa, missä tämä Malmin kebabilla on. Niin joo. Täällä koko ajan rakennetaan uusi alue. Ja... Ihan... Tykkäätkö tehdä sitä työtä? Suoraan 50-50, en niin paljon. Joskus menee moti tuohon työhön, koska se on oikeastaan raskasta. En mä enää tee sitä niin kuin ennen 12 tuntia siihen. 6 tuntia vaan. Niin sä teet lyhyempiä vuoroja. Joo, joskus enemmän ja joskus vähemmän. Sen mä oon huomannut, että sä oot niin hirveän iloinen aina, mutta sitten toisaalta mä mietin, että sä oot noin tommonen... Niin kuin... Sali, toi terveellinen meno ja ruoka, se on niin kuin muuttanut mut täysin. Mä en ennen ollut näin. Sä periaatteessa, hei, sä voisit olla ihan hyvin vaikka sosionomi jossain just maahanmuuton parissa. Joo, siis, sä olisit siis, ihan törkeä hyvä niissä hommissa. Joo, siis no, nyt niin tuossa hommassa, missä mä oon SPR, niin sinne oikeasti vaaditaan, niin kun pitää olla joku sosiaalialan. Mut mä sain sinne, niin kun, mut vieni sinne töihin, niin mä sain olla siellä töissä. Koska joo. Pomo oli vaan, että sussa on sitä, että sä pystyt tekemään tätä ja tuut pärjäämään täällä. Nyt se on, että kannattaa opiskella sitä sosionomia kanssa. Joo. No mitäs sitten, hei se... Nyt voitaisiin puhua siitä sinun siitä muutoksesta.
Että joo, se muuto. Siis sä pelasit ennen RP, siis pelasit sä ennen RPtä? Hei, mä pelasin RPtä, kyllä. Mulla on siitä, mulla on kanssa tätä klippejä jäänyt, YouTubessa löytyy. Niin tota, mä voin sanoa, että mä oon striimaannut joskus 40 tuntia, ja mä oon siinä syönyt varmaan 5 kiloa samalla lihavaa. Pelasit siis just tota samaa RPtä, mitä nyt pelaa kaikki? Kyllä, kyllä, kyllä. Mulla oli tota silloin Malmi Kevula kanssa RPssä. Niin. Ai oli? Sama logo, samat autot. Ei. Karvaset alivavuut. Oikeesti? Kyllä. Oliko se vielä tuo PPRP? Ei ollut, ei ollut. Se oli tota Bonssin niminen RP, mutta peliporukassa mulla oli taksifirma, niin siellä mut tota haudattiin kuoliaksi. Ai hitto. Ja striimasit sä sitä? Joo, striimasin joskus. Milloin sä oot herännyt striimaamaan? Ja miksi? No, mä oon aina kyllä tykännyt pelata kato pelejä, niin. Roolipelejä. Niin. Niin sit mä olin joskus, että perkele, miksi munkin pitäisi ostaa tämmönen kone ja koota tämmönen. Ja mä silloin striimasin samalla, niin mä striimasin 6 aamun asti, niin sen jälkeen mä menin suoraan töihin aamulla. Mä tulin takaisin kotiin, niin mä taas striimasin. Mä olin niin sekaisin silloin. Päivä oli ihan sekaisin. Mä en tiedä, onko tää yö, päivä, mikä tää on. Sen siis... kun hevonen pelasin kuin aasi. Eli oli ihan, päivät oli ihan sekaisin. Ja siis sä oot ihan, ilman niin kuin sä et nuku hirveitä aina välillä. Niin, mä en niin kuin nukkunut. Nyt mä nukun hyvin, koska kun mä treenan, niin keho tarvitsee palautumista. Kyllä. Muuten mä voin kyllä oikeasti valvoa 50, jopa 50 tuntiakin. Mä haluan olla aina niin kuin hereillä, mutta mä oon niin kuin muuttanut mun elämäntapaani täysin. Joo. No, sitten jossain kohtaa, mä voisin näyttää nyt niitä kuvia, hei. Joko? Mä voin näyttää vaikka sen sopimuksen, että siinä on vähän ruvaa. Joo. Mulla on tuolla auki. Näytä vaan, mä haen jotain juotavaa samalla. Joo, hae. Mä näytän sillä välin näitä kuvia, niin. Ootas nyt tuolta. Näkyykö nyt katsojat? Hei, mä en muuten, näet sä? Mä en muuten tajus, mun pitää tehdä yksi kuvit. Joo, hae jumala, kuka toi jo? Oota, mä en edes mahu tuohon peiliin. Mun pitää vielä laittaa tuon chatti näkyviin. Noniin, katsojat. Täällä on Samitsin... Sami, miltä ajalta tämä kuvaa? Se on 2018. Miettikää, tämä on 2018 vuodelta. RP Samits vetelee kebabia siinä. Toi paita oli XL, nyt mä löydän M. Ei samperi. Otas mä kurkkaa. Otetaan ekane. Tässä on se sopimus. Katoppa striimiä. Siinä se on hei muuten. Minä, Kalle Asits, en syö tästä päivästä lähtien mitään muuta kuin vihanneksia ja hedelmiä. Mä menin 10 päiväksi vaan Toi oli 10 päivää toi diettiin. Sen jälkeen mä pystyn tähän. Niin mä aloitin täysin. Kovaa. Mä vaan tein mallilla vaan, että mä haluan tehdä tätä. Tää on jotenkin ihan siis kuka tuo on tuo todistaja? Tuo on yksi meidän Karvanen Alibabu, vanha työntekijä, niin hän oli todistaja. Hänkin tuli mukaan siihen hommaan, mutta hän oli vaan kuukauden ajan siinä dietillä. Sen jälkeen se söi kuin mikäkin. Kattokas katsoja tätä. Siinä ei tunnistaisi samaksi mieheksi. Onko tämä sama? Malmin keittiö. Malmin keittiöstä. Mulla on ilman jopa rintsikoita. No ei nyt kai. Mutta on se, sit katsoja, että kun mennään näihin kuviin. On se hurja muutos, ei samperi. Tämä on nyt varmaan ihan tuore kuva sinusta. Kyllä, toi on 2 viikon vanha kuva. Ei hitto. On kyllä niin kuin tosi respect. Ota mä etin vielä sen video, jos mä löytäisin sen. Joo, hei se video, missä mä syön kebab-tangolla lihaa, niin siinä mä oon. Joka päivä mä vedin jämät siinä aina, mitä jäi Malmilla.
Tämä yritän saada sen tuohon näyttöön. Noin. Näkyykö nyt tuo ruudulla tuo video, Samit? Ei vielä näy. Entäs nyt? Nyt alkaa tulee. No niin, nyt näkyy. No niin. Mä olisin vaan hyvä kiskalampi veli. So? Tämmönen ottaa 5 tossa minä on, uskoon tätä älkää. Siinä, kattokaa nyt mun, ei jumalauta. Mulla hävettää, kun mä katon itteeni. Jep, jep. Siinä on. Mä olisin vaan hyvä kiskalampi veli. Tuo on ihan koulun näköinen äijä. So? Tämä on oikeasti, mä katsoin itseäni tuolla, että miten niinku naiset on kattonut mua takapäin. Ei helvetti, onko tämä joku peikko, ketä on tullut tähän kaupunkiin? Uskomaton siis, mutta siis miten niinku sä rupesit sä heti reenaan, kun sä aloitit sen kasvissa? Joo, eli tässä on viimeinen kunto nyt. Ei hittoa. Rupesit sä sitten käymään salilla? Eli 3-4 kuukautta mä aloitin dietin. Lähes 30 kiloa lähti pois painosta. Joo. Sitten sen jälkeen mä menin salille. Nyt mä oon ollut tasan vuoden salilla. Mä menin ensimmäinen kuukausi, mä menin jopa oikeasti aamun ja illoin salille. Mä olin jäänyt niin paljon siihen koukkuun. Sitten mä luin. Mä en ole ottanut mistään niin kuin, tai ostanut mitään niin kuin ohjelmaa. Mä oon itse vaan katsonut YouTubesta, Instasta, mitä muut tekee. Oon katsonut vaan perään. Ja ruuatkin, mitä mä tein, mä oon itse vaan tehnyt. Ilman öljyä eikä mitään. Aamuisin kunnon puuro. Ja ennen sitä, kun mä söin kunnolla, siis mä olin niin kuin tommoinen pullero, niin mä söin päivässä kerran tai kaksi. Siksi mä olin niin kuin niin tommoinen. Ai niin, sä söit tosi harvoin ja hirveän paljon. Kyllä. Joo. Mä söin kerrallaan tämmöisen niin kuin vuoren lautasta, missä oli riisi ja kana ja riisi ja kebabia. Ja sit nukutti hirveästi. Ja. Sitten mä nukuin sen päälle, niin kun mä heräsin aamulla, niin silmäpussi oli näin ja tissit roikku siinä. Mun nyt kun mä herään 8.30 aina vedän aamiaista, niin päivässä 5-6 kertaa menee annoksiin. Nyt sä oot niinku ihan selkeästi, sä oot niinku ihan... Joo, nyt mä siis... Pystyisit sä enää niinku mitenkään menemään takaisin? Ei. Mä voin teille luvata, että mä pystyn syömään nyt suoraan livessä 4 pizzaa saman aikaan, koska nyt mä en syönyt pizzoja vuoteen. Niin. Ja vaikka mä... Pystyn syömään 4 kebab ranskalaistakin, koska mulla on oikeasti niin ikävä niitä annoksia. Mä en syö. No, vaan niin kuin pistänyt tähän lukkoon, että stop. Se on siis sä et syö ollenkaan pizzoja tai kebab ranskalaisia? En ole syönyt yli vuoteen pizzoja, mutta nyt mä oon aloittanut syömään kebabia harvoin viikossa 200 grammaa. Kun mä syön sitä, niin pakko saada vähän lihaksia kanssa kehoon. Niin mä menen sen jälkeen pumppaan, niin se muuttuu lihaksi. Niin kebabia harvoin tulee nyt. Vedetty, mutta roskaruoki en syö. Joka kerta, kun mä, siis mulla on vielä 7-10 päivää, 7-10 päivässä kerran mulla on cheat day, missä mä niin syön kunnolla. Viime viikolla mä menin syömään tuohon sushille, niin mä syön 70 sushi plus 2 lautasta kanaa, härkää ja hedelmiä. Siis sä pystyt syömään aika paljon. Eli jos mä syön, niin mä syön kuin hevon. kovaa. Joo. Joo, mutta se sushi omistaja ne puhuis kiinan kieltä. Mä ymmärsin, että mitä helvetti, mistä tää on tullut tämmönen. Miettikää katsoja, että kun Samitsi ja Jesse Pynnönen menee sushi-paikkaan syömään, niin siellä omistaja konkurssia laittaa jo vihkoon, että ei saamari tästä, firma kaatuu. Mä kyllä pistin Jesselle viesti, että hän tulisi Malmille, niin mä teen hänelle 5 kiloisen rullakebabin. Sitten kun hän tulee Turkuun, niin mä teen semmoinen haaste hänelle. Jesse Pynnönen, jos näet tämän videon joskus, niin tuossa oli lupaus. Hän viesti, hän siihen kyllä vastasi Instassa. Okei, Jesse, jos sä näet, niin tehdään sulle tämmöinen rulla, että se ei edes mahu uuniin. Mä voin vaikka sulle kääriä yhden Alibabun siihen rullaan. Niin... Oi. Joo. No mites hei, siis... Miten sä reenaat nykyään? No viikossa 5-6 kertaa salille. Maanantai-perjantai salipäivä. Ja koko vartalo menee siinä 5 päivässä. Plus jalka 2 kertaa. Ja viimeinen päivä perjantai kardiopäivä, missä mä vedän niin kun juoksuja, pyöräilyä ja soutuvenettä. Ja portaita ja vatsoja. Joo. Päivittäin mä treenaan oikeastaan. Ennen nukkuma minuakin jopa vatsoja. Joo. Sillä se sixpack muodostuu. Sillä siihen tarvitaan
oikeasti vaivaa. Jokaisen asian eteen pitää nähdä vaivan saloja tai saavuttaa. Kyllä. No mä tiedän tuon niin omalla tavalla niitä live-maraton striimissä. Niin mä katoin sen, mä olin se oli hullua homma. Mä olin, se oli huono päivä vielä mulle. Et ilman mun vaimoa mä olisin ollut kovilla, kun se kannusti mua niin paljon. Kyllä. Se vaan nauroi ja Ville, ala tulla. Minä, että ei. Joo, se oli kyllä aika kova. Joo. Miten toi sun striimi, niin sä oot aloittanut sen siis jo vähän kauemmin sitten. Siis, mutta mitä tapahtui? Kesällä, niin. Sori, mä puhun päälle, niin kesällä mä aloitin sen kunnolla uudestaan sen. Joo. Oliko se toukokuussa vai milloin mä aloitin sen taas uudestaan? Niin silloin mulla oli 2000 seuraajaa vaan. 1500-2000 seuraajaa. Eli 4. kuukaudessa mulla tuli jotain 10 000 uutta seuraajaa. Miten hitossa se tapahtunut? Siis se on ihan hullu kasvu. Silloin mä oikeasti, tää oli ihan uutta varmaan Suomen Twitchissäkin, että joku mamu siellä striimaa kebabia, ja miten sitä tehdään. Ja se oli jotenkin, ei kaikki uskallaan näyttää sitä katoa. Se on niin kuin harvinaista oikeasti. Joo, ja se oli tosi, niin kuin, mä, tiedätkö, kun mä aloitin oman striimini kanssa toukokuussa, niin se oli jotenkin niin kuin tosi rentouttavaa katsoa. Mä aina katsoin, että Samit, kun sulle yhtä aikaa rupesi, sulla nousi paljon kovempaa se alku, niin se oli niin rentouttava katto, kun sä selität siinä ja pyörität pizzaa sitä reunaa vasten ja heität siihen vähän kastiketta. Ja sitten mulla oli vielä silloin töitäkin paljon, niin mä en tiedä oikeasti, mistä mä sain kaikki nämä tehot tai jaksoja, mutta se on varmaan katsojien ansiosta. Kiitos vielä kerran katsojillekin, kun ne oikeasti niin tsemppasivat mua paljon siinä. Nostiko se ton ravintolaan just niin kuin myyntiä paljon? Tommoinen. Se jonkun verran nosti, sanotaanko näin. Nyt Joo. Se on taas vähän tipahtanut tämän koronan takia. Joo, ymmärrän. Tämä on vähän mälsä juttu. Ihan niin kuin ymmärrettävää. Kyllä. Se. Joo, kesä oli varmaan hyvä. On se on semmoinen paikka, mihinkä pitää tulla kyllä syömään. Joo, tuut sinne, niin mä etän sulle 5 kiloa rullakebabit, niin sä et enää mahu siihen sun Teslaa enää varmaan. En niin, mä räjähän siitä. No, mitä sä ajattelet niin treenaamisesta ja tulevaisuudesta? Onko sulla joku tavoite, mitä sä haluat tehdä treenaamisen kanssa? No, mä haluan oikeasti, siis mä haluan antaa yhden vinkin vaan vaikka tässä striimissä, niin jos sulla on jotain niin masentavaa oloa tai stressi tai jotain niin tyylistä, niin oikeasti toi sali, koska toi sali vähän niin kuin kasvatti mut enemmän, koska aina mulla oli oikeasti niin kuin ongelmia ennen sitäkin paljon ja niin kuin harmia, niin mä menin silloin oikeasti, mä nostin sitä niin kuin rautaa, että nyt mä perkele nostan tämän 100 kilon penkin, niin sen jälkeen kun mä nostin sen, niin mulla tuli hyvä mieli, että mä tein jotain, se kaikki murheet, mitä mulla oli päässä, niin ne lähti pois. Mites, niin kuin, onko sulla ollut semmoista niin kuin alavirrettä, masennusta, ahdistusta ennen näitä aikoja? No on ollut, no totta kai. Ja Suomessa sitä on nykyään ylipäätään aika paljon, tämmöinen keli, synkkä ilma. Niin. Siitä vaan tulee, kato, jos sä vaan istut siinä kotona 24H-koneen takana, etkä tee mitään. Niin kyllä. Kyllä sä siinä vähän niin kuin masennut loppujen lopuksi, että sä voi koko ajan olla hyvällä tuulella. On, totta. Ja sitten vielä tämä striimaaminen, ja senkin takia mä striimaan IRL enemmän, kun jos mä istun koneen takaa, niin mä niin kuin palaan taas tuohon elämään, mitä mulla oli ennen, mitä mä olin tollainen kuvissa. Niin joo, että sä haluat niin kuin liikkua ja mennä siellä ympäri lähialueita. Ja niin. Joo, etkä joo. Sä niin sun ystäviä tai tuttavia. Jos sä et muuten ikinä striimaa niin kuin tietokoneelta. Joo. Ethän? Mä ostin 2 kuukautta sitten koneen, mitä mä avasin tänään. Oho. Tänään mä avasin tämän koneen tänään, tämmönen pelikone, just tämä striimi takia, että mä näen sitten chattiin. Joo. Ja, niin, mut en. Ja kyllä mä oon harkinnut, että mä alan ostamaan jossain kohtaan sitten pelikonetta. Joo. Pelaamaan jotain kanssa, joskus. RP-tä. Menisitkö RP-sevinnä takaisin? Joo, kyllä mä siihen oon miettinyt.
Se olisi varmaan aika suosittu juttu, kun sä oot... Sä sovit siihen niin hyvin, kun sä oot niin puhelijaisesti. Sulla on se tausta. Kyllä mä tuun sinne vielä siihen kaupunkiin, ei hätää. Se, mikä minusta sinussa on niin kuin erityistä, on se semmoinen... Sä oot niin älyttömän positiivinen, energinen, ja sit sulla on aina tuo kiva viesti, että kannattaa lähteä liikkumaan. Joo. Se on se sun niin kuin, oikein semmoinen viestien viesti, että sä aina puhut sen puolesta. Suosittelen oikeasti, se on iso apu mielelle. Joo. Ja sit sulla on hieno auto. Joo, mä ostin sen kesällä. Niin miten sä, oliko se sellainen pitkäaikainen tavoite? Ei ollut oikeastaan. Eikö? Ollut. Mä olisin voinut ostaa sitä 5 vuotta sittenkin. Mitä tapahtui kesällä? Mä en ole niin automiehi. Mä olin vaan, että helvetti elämä, tää korona tuli, niin kohta me kaikki kuolla, niin pitää ostaa joku pestikunnalla. Siis, mä olin vaan, että mä oon tehnyt 2 vuotta putkeen töitä päivittäin öisin, niin palkitsen itteni tällä. Mikä auto se on? BMW 421 2015 mallinen bensakoneella. Siis se on ihan törkeä hieno. Turku, niin otat viivat. Aika, tuo voisi muuten olla kovaa. Tesla on 5,5 sekuntia 0-100. Joo, Tesla voittaa sitten. Mutta sulla menee sitten ohi siinä kohtaa. Joo, Tesla vie. Mutta siis mä en ole niin kuin automiehi edelleen. Mm. Kärry, joka vaan liikkuu, niin se riittää mulle. Mutta nyt mä ostin vaan tämmöisen. Mm. Tuo on kyllä hyvä. Se on komea auto, 400 bemari. Ihan ok oikeastaan. Oot sä myös muuttanut? Joo. Sä oot laittanut tänä vuonna vähän elämää uusiksi. Mä muutin tähän luksumpaani elämään tänne keskustan alueelle. Miten? Alueelle. Mistä se tuli, että sä halusit niin kuin... No mulla oli oikeastaan aina päässyt, että mä muutan niin kuin Malmin viereen. Joo. Tää on muutenkin lähellä. Parista metriä kaukana, niin saa nukuttua enemmänkin. Joo. Täällä vaan niin kuin mieli vähän. Joo, joo. Eri elämää. Silloin mä asun Varissuolla, niin siellä on vähän... Onko se joku semmoinen Turussa semmoinen niin kuin paikka? No se on niin kuin yksi Suomen V-City, sanotaanko suoraan. Joo. Siellä oikeasti striimattu kivoja IRL:ää. Siellä on tullut Toppa vastaan. Niin olikin. Niin Toppa on tullut vastaan kaikenlaista ihmisiä. Siellä mä olin kerran metsässä urheilemassa. Sitten sieltä mä kuulin vaan, joku tuli vastaan, että ei. Joku oli siellä metsässä piilossa. Sitten tuli toinen. Sitten oli, että haluatko sä ostaa pyörän? Sitten toinen kysyi, että monella 15 euroa. Sitten toinen oli, että ei. No mulla on yksi nainen, niin haluatko sä vaihtaa sen kanssa? Eli nainen plus... pyöräni vaihtoon, niin mä oikeasti repensin silloin. Mikä se Tomppa oli? Siis tuliko se siellä pihalla vastaava? No Tomppa tuli pihalla vastaan, silloin oli polkupyörä, en tiedä oliko se varastettu pyörä vai mikä se oli. Tomppa halusi myydä sen mulle ensin 180 euroa, niin et usko, mä tiputin sen pyörän 20 euroa. Sitten oli loput, että otan pyörän ilmatteeksi, jätä mut rauhaan. Mä olin, ei, mä annan sit omasta taskustani 20 seteliä sille ihan ilmatteeksi. Joo. Mä olin, että sä saat pitää pyöräs ja saat tämän 20 senttiä 200 euroa setelin kanssa. Joo. Ihan lahjaksi. Sitten sit toisena päivänä Toppa tuli taas vastaan. No Toppa, mä oon muuttamassa keskustaa, niin haluatko sä vähän vaatteita? No miksi ei, mä vein sille boksereita, sukkia, vähän takkeja, ihan... omia, mitä olin heittämässä pois. Jopa uusiakin oli siinä. Toppa tuli hyvä mieltä. Sitten mä näin Toppa taas kesällä tuossa kauppakeskuksessa. Se oli, että voiko se heittää mulle 2 euroa? No Toppa mihin? No sixpackiin. Mä sanoin, nyt en heitä tuohon millä 2 euroa. Se ei ollut hyvä kohde. Ei ollut hyvä kohde. Joo. Mites itse käytät sä ollenkaan alkoholia? Mä en ole koskaan juonut, enkä ole polttanut tupakkaa. Joo. Kirjoilla käytin vaan nuuskaa kesällä. Se oli vaan testi. Mä käytin 2 minuuttia. Uskottaa elää. Mä olin 2 tuntia ihan sekas. Se eikö aika vahva, kun ei ole ennen kuin käyttänyt? Siis lähti Onks kokonaan se... niin voimat. Teho lähti kokonaan. Mä olin ihan niin kuin tämmöinen, vähän niin kuin ilmapallo, kun sä
täytät ilmapallon, sä pistät siihen piikin, niin se räjähtää se siinä. Sä sait periaatteessa vähän niin kuin semmoisen lievän nikotiinimyrkytyksen, koska se on niin voimakas. Se on niin, tuo just se, mitä sitä tulee. Kun nuoret kokeilee ekan kerran, niin yrjöttää ja sitten tulee semmoinen heikko olo. Joo. Hei, mä haluan tuota vastata tuohon emulkointiin laisen viestiin, että muslimille päästöön on haram. Siis, kyllä on muslimeita, jotka juo, jotka tekee mitä vaan. Kyse ei ole siitä vaan, kyse on vaan musta. Mä en vaan tikkaa siitä, että kyllä mä voin juoda. Kyllä mä olin esim. Viime viikolla mun kavereiden kanssa juhlimassa synttäriä. Ne kaikki, niin siellä juotiin, mä join kahvia, tai siis mä join nokko tai jotain muuta. Mm. Ne ei vaan tee mieliin. Mä oon nähnyt, mitä mun kaverit tekee päissään. Kun ne herää, ne pyytää anteeksi. Ei se ole enää kivaa, se menee överiksi. Kyllä sä voit juoda pari lasia, mutta se menee ylitte, sit se ei ole enää kivaa sen jälkeen. Joo, mä oon taas itse niin kuin lopettanut sen kokonaan. Mäkään en ole enää pitkään aikaa. Olisiko kesän alussa lopetin viimeiset alkoholit? Joo. Ja se oli vähentynyt hirveästi, mutta täytyy sanoa nyt, kun on ollut puoli vuotta ilman alkoholia, että ei sitä kaipaa yhtä. Että tämä elämä niin kuin tuntuu semmoiselta iloisemmalta. Eikö tunnu? No sä et tietysti, sulla ei ole sitä eroa. Mä oon kokeillut sitäkin. Oon pitänyt hauskaa ja näin, mutta... Joo, totta. Kyllä mä muistan, mutta... En menisi takaisin. Koulussakin muistan, kun mun kaverit poltteli tupakkaa, niin nyt kun mä näen niitä, niin sanon, että Kalle, sä olet kyllä kaikista neroja, miten ne aina haukuttiin sulla. No, se on sitä kato elämää. Mm. Nyt nekin on, niin kun ne polttaa, niin sanon, että olisi pitänyt olla poltamatta. Joo. Kyllä. Näin se on. Oliko se niin, että sulla on lapsi? Kyllä, mulla on poika täytti kesällä 3V, Sami. Sami? Samits kanava tulee siitä. Eli oikeesti? Kyllä, Sami. Eli pojan nimi on Sami ja Cheta tulee sukunimestä Achitti. Joo. Aivastosta. Niin se Cheta on tullut siihen perään. Niin... Joo. No, minkälaista olla isä? Ihan kivaa. No. Isä. No isällä on iso rooli tässä maailmassa. Oh, jos mietit omaa isääskin. Kyllä. Mä aina mietin, että miten helvetissä ne on jaksanut meitä. 7 lasta, niin mietin vähän. Nykyään yksi lapsikin on oikeasti todella siis raskas. Siis kun se lapsi syntyy maailmaan, niin se haluaa iPhone, YouTube. Ne. Se on siinä. Se on ihan eri vaan. Se oli ihan silloin erilaista. Niin, silloin oli ihan erilaista kuin minä synnyin tai... Me. Mm. Me heitettiin vain jonnekin toisen syliin, että sinne meidät elämään poikaa, älä katu kotiin. Nyt on ihan erilaista. Kun lapsi syntyy, niin se haluaa kaikkea, mitä vaan pitää olla. Se on muuttunut tuo elämä. On se erilaista, joo. Ja nykyään niin kuin on erilaisia haasteita kyllä siinä, ihan totta. Joo. Että nykymaailmassa niin paljon, sinun nuoruudessa ja lapsuudessa ei siellä ole niin paljon ollut tarjolla kaikkea. Ei siellä leirillä, kun oltiin, niin menty hakemaan, että mennään pelaamaan tietokoneella. Mä söin joskus niin sammakkoa siellä, kun sammakko pomppisi mun eteen, niin mä söin sitä. Mulla oli niin nälkö joskus. Joo. Et se oli vähän niin kuin, niin. Tuntuuko se ei silleen, kun mä oon joskus jutellut niin kuin vähän samanlaisista taustasta olevia, niin onko se niin, että sitä arvostaa jotenkin tätä vaikka tätä Suomea ja elämää niin kuin tosi paljon, kun on niin rankkojakin juttuja nähnyt? On. Ja siis mä... Niin siis, usko tai älä, siis toi mun kaveri kanssa, Ali Babu, Hobbitti, niin mä kutsun häntä Hobbitiksi. Niin se on mulle tärkeä ihminen. Niin me aina puhutaan joskus, viikossa kerran varmaan, me istutaan aina yhdessä, pistetään kyntilät päälle, ja me puhutaan niin kun Suomesta vaikka, että oikeasti miten niin kun Suomi on antanut meille mahdollisuuden elää tässä maassa, niin kaikkea on. Ja sitten kun näkee joskus, mitä jotkut tekee jotain, niin kuin, se on niin kuin meille niin kuin huono. Niin kuin. Niin, mä voisin sen sanoa, että meidän perhe kyllä arvostaa, ja meillä on oikeasti tällä hetkellä, me ollaan niin kuin, hyvin, kiitos luojalla, niin kuin, kototuttu täällä Suomessa, ja mun isoveli on esim. Turun kaupungissa ollut valtuutettuna kohta 6 vuotta, isosisko on silloin korkeakouluopiskelu, kaikki meni läpi, pikkusisko samoin minä, pikkuveli, aloittanut yrittäjyyden 20-vuotiaana. Joo. Isä on ollut entinen yrittäjä, äiti, joka on tehnyt töitä, ja siis
Siis kaikilla on mennyt hyvin. Niin kuin, kyllä, mä näen että, tätä, niin kuin, että siis, niin kuin, kaikki riippuu meistä. Kyllä mä voin olla vaikka kotona ja makaa tällä ja että Sassu tulee huomenna pistää postin pakettia jo tässä on sun tues, nuku vaan ei. Te olette niin kuin nähnyt sen vaivan. Kyllä, ja me halutaan niin kuin maksaa sillä tavalla takaisin Suomelle, että niin kuin muutkin suomalaiset, miten ne elää. Niin kuin me ollaan kaikki samanlaisia. Tässä maassa kaikilla on samat arvot. Se on ihan uskomatonta, mitä niin kuin tässä maassa näkee. Mitä mä näenkin, että aina niin kuin Suomesta puhutaan maailmalle. Tämä on niin kuin arvokas maa aina niin kuin kärjessä. On, on. Siis niin kuin, mä tykkään sussa siitä tosi paljon, että sä niin kuin... Ei kun bro, se on nykyään meille ihan sama. Sossu Kela, se on kaikista peli. Kela tuki tulee joka ensimmäinen päivä, se on siinä meille. Se mikä on hienoa on, että sä varmaan oot lisännyt niin kuin ihmisten niin kuin semmoista positiivista kuvaa, vaikka maahanmuutosta. Mä oon tosi iloinen siitä. Mä haluan näyttää niin kuin muille maahanmuuttajille aina niin kuin miten mä oon, koska oikeasti tässä maassa niin kuin, jos sä haluat niin kuin päästä korkealle, niin sun pitää niin kuin katsoa ja ottaa niin kuin, pitää tehdä jotain sen eteen, että sä voi niin kuin koko ajan istua ja makaa. Että sä voi heti saada 3 000 palkkataskua. Sun pitää mennä opiskelemaan, että nähdä vaivaa sen eteen. Ja sen takia mä oon nytkin aloittanut vähän enemmän striimaamaan. Et niin kuin ne maahanmuuttajat, ne ei kaikki olla samanlaisia. Ei kaikkia voi yleistää samalla tavalla. Että joo, jos tää yksi koko ajan hakee sossurahaa tai Kelaa tuki tai mitä vaan, niin ei. Mutta ei se ei kuvaa mitenkään sitä, just niin kuin, että se on vain yhden ihmisen juttu. Mites Heni, oliko sulla semmoinen vaihe tässä, että sä vähän striimaanit vähemmän ja sit nyt sä oot taas lisännyt? Kyllä, nyt se on taas lisääntynyt. Ja... Miksi sä striimasit vähemmän? Oliko sulla semmoinen, niin kuin, että oli väsymys siitä tai jotain? No siis se oli kesällä, kato, niin kyllä sä varmaan tiedät, että Suomen kesä on niin ihana, niin hieno. On. Ei jaksa. Niin, se on vähän niin kuin, ei sitä aina tule. Se on 2 kuukautta, jopa joskus kuukausikin. Ja se ilman, joskus muuttuu nopeasti, niin mä halusin enemmän nauttia Suomen kesästä. Ja mä teinkin samalla kyllä töitä. Öisin, iltaisin ja aamuin. Joo, niin. Joo. Niin sen takia mä vähän lopetin jossain vaiheessakin. Mä tulin taas takaisin. Kiva, että oot takaisin enemmän. Twitchi on kovaa siinä, että jos ei striimaa paljon, niin sitten ei ole paljon katsojia. Se on niin kuin aina, se on mitä enemmän, niin sitä enemmän. Kyllä. Se toimii sille. Kyllä mä jossain kohtaan taas palaan kunnolla ja aloitan pelaamisen ja... Joo. Itsi. Joo. Katkilainen just pelin sanoo, miksi mies ei striimaa töitä, menoja, lapsi, pyh, nainen sillä on. Onko totta? Peli, kuka nyt naista ei haluisi? Come on! No, saako tuota kysyä? Saa kysyä. Siis saa kysyä mitä vaan. Onko toi... Mä oon käynyt naisten kanssa treffeille. Joo. Mä voin kertoa yhden treffitarinaan. Tää vähän nauraa. Saatte vähän nauraakin samalla. No tää oli Helsingissä. Mä menin Helsingin treffeille ja siellä sitten naisen kanssa ulos syömään. No sit nainen ihastus mun autoon enemmän kuin muhun. Mä olin niin helvettiin siitä saarimahdista. Joo. Mut sä oot viihtynyt niinku myös sinkkuna niinku siltä osin. Joo, olen. No, mulla on niin paljon duunia, hommia, niin mä ajattelin. Mä en kerkiä vastaamaan naisille. Pari viikkoa sitten tuli yksi likka salilla vastaan. Se visti mulle Instassa viesti. Toivottavasti hän ei ole striimissä, mutta mä en mainitse nimeä. nainen visti mulle viesti, että ei, sä oot helvetin hyvä näköinen, hyvässä kunnossa, tikissä. Että voidaanko me tutustua? Mä olin, mistä sä oot mut nähnyt? Sä oot Malmilla ollut kesäisin, mä oon mennyt lenkille, mä oon nähnyt siellä. Mä olin, ei helvetti. No sit toisen päivän mä menin salille, mulla oli 250 painoa jalan alla. Se tuli mun vielä, hei, mulla on uusi puhelin. Mä olin, ei helvetti, mä olin päässyt, jätä mut rauhaan, kohta paino tappaa mut kesken salin. Niin. On tullut vastaan kyllä, mutta en mä ole koskaan ottanut mitään niin kuin vielä tosissaan. Mulla on oikeasti niin paljon menoja ja kaikkea, niin
Ei vielä. Mm. Ei vielä sitä. Se on sitten, kun on sopiva aika. Kyllä, siihen tulee. Mikä juttu se oli se? Mun on pakko kysyä siitä, kun sä menit viemään pizzaa ilman paitaa. No, tää oli kesällä. Meillä tulee paljon kivoja viestejä nykyään, kun mä striimaan, niin porukaa tuntee mut. Niin. Niin mä menin kesällä yhdelle naishenkilölle pizzan. Mä olin ihan innoissaan. Nimi oli todella uusi nimi. Mm. Mä olin, että tää on joku 20, 25, 30. Mm. Siinä lukee, että hei, voitteko tuoda pizzan ilman paitaa? No mä menin hissiin. Mä otin hississä paidan pois. Tulla klippi vielä siitä videosta. Mä otin paidan pois hississä. Mä katsoin, ettei tule ketään ensin. Että kyllä helvetin tää. Mitä tää on? Mä menin, mä painoin sitä ovea, oli hei, tässä pizza nyt. Sitten se oli, oi kiitos paljon, sä teit sen mulle, mitä mä halusinkin. Niin mä vein sille, sit mä katsoin, sit oikeesti mulla tippu silmät kokonaan pois. Mä lähdin karkuseen, mä olin, kiitos paljon, heippa. Sit se olikin vanha nainen, jolla roikkus tissit polveen asti, niin mä lähdin sitten pois. No niin. Se oli semmoinen, mutta sä varmaan hänen kesän pelastit tällä tempulla. Mä pelastin, no mä aina teen kai. No sit tulee semmoisia, kun sanotaan, että hei, voitko heittää meille vitsin, viikonloppu on mennyt huonosti. Mm. Ja nyt mä oon niin kuin heittänyt jonkun vitsin. Mm. Kovaa. Tulee kaikenlaista vastaan. Joo, sä oot niin semmoinen, niin kuin sä tykkäät tuommoiset eläväinen ihminen. No joo. No sit oli, sit kyllä mä oon varmaan kertonut striimissä omassa chatissa, niin mä tein yhdelle asiakkaalle on tehnyt asiakkaalle pizzaan, perhepizzaan. No hän söi puolet siitä pizzasta ja sitten hän tuli Malmille takaisin. Tää pizza ei maistunutkin hyvältä. Mä sanoin, miten niin? Sä oot syönyt puolet. Se oli syönyt puolet pizzasta ja perhepizza, vanha mies. Oli vähän kännissä. Mä olin, et sä herra, jos sä voi yksin syödä kokonaista pizzaa, perepizzaa. No mä nyt niin, ja mä haluun rahaa takaisin. No äijä on syönyt puolet pizzasta ja haluan rahaa takaisin vielä. Niin. Että tämmöisiä tätä keissejäkin tulee vastaan. Aa, joo. Joo. Kiitti subista, hei. Et siellä on kaikenlaista, siellä niin koko ajan tapahtuu. Teillä on semmoisia, mä oon huomannut siinä striimissä, että siellä on semmoisia hirmu vakioasiakkaita, ketkä käy niin melkein päivittäin siellä. Joo, käy. Ja mä tiedän, että siis heti kun se astuu sisälle, tämä Branska väkevää mukaan, nyt se on ihan hiljaa. Tiedän, että mä tiedän, miten ne syö. Joo, mä oon pistänyt moitti päähän asiakkaiden pizzat. Joo. Tai miten ne syö. Joo. Hei, pistäkää niin mä laitan tuonne chattiin Samitsin kanava seurantaa. Siellä on tosiaan Samit striimaa sieltä Malmin kebab ravintola pizzeriasta, niin välillä enemmän, välillä vähemmän, mutta hän striimailee ja sitten kaikkia muuta reeniä ja tämmöistä ja välillä vähän muuta irliä, mutta ja ehkä tulevaisuudessa vähän RP-täkin. Tämä huikea herra, tällä äijällä ei ole hiljaisia hetkiä liikaa siellä. Ja tervetuloa kaikille uusille katsojille. Arvostan, jos seuraatte myös tätä minun kanavaa. Ja YouTubeen tulee tämä video sitten, hei, niin kuin vuorokauden päästä siitä, kun tämä on ollut. Mutta vitsi sun kanssa on kiva jutella. Ei mitään, heitä vaan kysymyksiin, meitti vastaa. Mitä sä haluaisit kysyä multa? Saat kysyä mitä vaan. Joo, siis mä oikeasti aina mitä mä haluan. Sussa no. Mitä mä haluan, että mulla olisi samanlainen. No. Tiedä. Toi sun kärsivällisyys, toi sun luonne, sä oot aina tyytyväinen ja rauhallinen. Mm. Niin sit mä oon oikeesti, mä oon niin kateellinen teille ja teidän perheelle, mutta hyvällä tavalla vaan. Että niin tommonen perhe, mitä nyt sulla on, niin mä aina mietin, että ei herra estäs, ihana vaimo, ihana tyttö, yhdessä miettiä urheilijä, salille, teette ruokaa yhdessä, kaikkea. Niin se on oikeesti herralta iso lahja. Oh. Kun sais, niin ei mitään muuta elämästä voi saadakaan enää. Eli, kyllä mä koen sen just noin. Mä arvostan oikeasti. Mä katson todella paljon sun striimejä. Mä oon vaan hiljaa siellä. Töissä iltavuorossa mä katon vaan ja mä nautin. Mä syön siellä samalla puuroa. Niin mä oon huomannut sitten. Sä aina välillä sanot jotain. Joo.
Nyt mä välillä heitän, niin mun on pakko heittää vain iltaan tai jotain, niin sä huomaat, että mä oon täällä. Niin. Kyllä se on niin, että tuo perhe, niin se on, kiitos nätisti sanoit, ja onhan kyllä, se niin kuin... Mä oikeasti pistän sydäntä vaimolle vielä. Jos Elli on täällä katsomassa, vaiset... niin se on tosi mielissä. Sekin tykkää katsoa. Aina sanoo, että tuo Samits on niin semmoinen positiivinen ja energinen, että siitä saa energiaa paljon. Ja. On se ihanaa, että on tämmöinen perhe. Siis kyllä en mä voi sitä kieltää, että tuntuu, että se on mun elämän niin kuin hienoin saavutus. Iso lahja. On se iso lahja. Ja on tuolla ne alakerrassa on ja on se niin kuin... Minä olen päättänyt alusta lähtien, että vähän ehkä eri lailla kuin moni muu, että tässä mun striimissä, kun mä striimaan, mulla on perhe, että mä en niin kuin ole koko ajan pois siitä, niin mä otan ne mukaan tähän. Mä oon huomannutkin, että alussa sä et niin kuin ottanut mukaan, okei? Okay? Niin mä huomasin sen kaikki niin kuin alusta, että mä olin, että miksi sä et ota, niin sä tein niin kuin järkevästi. Sä kyllä. Halusit katsoa, että millainen maailma tämä Twitchi on, kato. Kyllä. Niin pikku hyljä, niin sä otit nekin mukaan, että... Että sä voi koko ajan olla yksin siellä koneessa ei. Heittää ne niin kuin taakse. Kyllä. Just näin. Susta pitää oikeasti ottaa mallia. Niin mä itse otan susta mallia. En mä sano, että joo, mä oon samanlainen. Aina niin kuin voi katsoa toisista mallia. Jos on jotain väärin, niin toisista ottaa oppia. Kyllä. Näin se on vaan. Se minä otan sinusta se. Minä oon innostunut käymään tietkö kuntosalilla. Mä katsoin just tuossa. Mä otin 3 viikkoa sitten niin kuin uudelleen kuntosalin jäsenyyden. Mä oon käynyt siellä 5 kertaa viikossa ja se on vienyt minut ihan mukana. Mä en oo juossut. Niin se onkin oikeesti. Mä kerran viikossa lenkkeily vaan enää. Ja hitto siellä... Mä ite kun käyn salilla, niin mä oon vähintään 1,5 tuntia salilla. Joo. Kun on treeni. Kun on treenit ja joskus tulee vähän kiirettä, että tunti vartti vaan. Niin pakko mennä sitten taas töitten perään tai joku soittaa perään. Kyllä. Joo. Et se on kyllä... Pirus on siisti. Sitten jos vielä joskus saisi, mä oon vähän semmoinen siimakäsi, että muu ei tartu nuo lihakset, mutta kyllä ne jossain vaiheessa. Jaksaa vaan vääntää. Mutta maratonin ja mä en eksen juosta hyvin. Maratonin sä oot kyllä yksi gebardi silloin, niin äijä jaksa kyllä. Kuin mikäkin. Kyllä. Joo. Huhhuh. Mulla ei ole enää mitään niin kuin kysyttävää. Mä ihan... Mulla niin kuin täyttyy niin kuin kaikki. Chatti voi heittää kysymyksiä. Hei, otetaan chatti nyt. Chatti, kertokaa, kysykää Samitsilta. Sanokaa palautetta Samitsille. Pelkkää lovee. Ja. Me katsotaan, mitä teillä on kysyttävää. Vastaillaan niihin. Missä on Kurdistan? Kysy joku. Deku bro, missä on Kurdistan? Kurdeja on 4 osavaltiossa. Iran, Irak, Syyria, Turkki. Ja tällä hetkellä kurdeilla ei ole omaa valtiota valitettavasti. Meitä on lähes 55 miljoonaa maailmassa. Eli suuri asukas, millä ei ole vielä omaa valtiota. Se on jotenkin niin kuin hurja juttu, että ei ole omaa paikkaa sillä. Tämä on paikassa, että tammikuussa olisi tulossa hauskaa kontenttia. Kyllä pitää paikkansa ja se on tulossa. Voi olla, että me ollaan Malmilla 49 tuntia minä, raviurheilu ja Vitat Life. Eli Suomen seksikkäin Twitch-striima ja raviurheilu 49 tuntia Malmille. Se on aika kova suoritus, mutta katsotaan mitenkään. Eli siitä niitä myydään oikeasti kissan lihaa jopa, jos loppuu ruokaa. Siis ihan älytön striima. Sitten ota, mitähän tuossa joku kysyy? Ota. Niin joku pyytää, että sun pitää näyttää tuplahauikset. Come on! Kiitti Ville. Paras suomalainen ruoka. Siis koulussa mä sen kaikkea vaan. Mä sen jopa kaalikärylääkin. Mutta suomalaiset ruoat on parhaita. Lohikeitto, kanakeitto, nää. Sitten ruisleivän kerran, ai saakeli. Parasta. Se on kyllä. Ja talvisin vielä. Mielipide hernekeitto. Deku Bro sanoi, että kerro kurssi. Veli, mä en osaa kyllä hyvin historiasta. Mä voin sanoa suoraan. Aika vaikea kertoa tosta. Ja se on pitkä kysymys. Onko Sami syönyt kalakukkoa? On syönyt kalakukkoa. Mitäs hernekeitto? Olen. Sitäkin syön usein. Minusta se on tosi hyvä. Se on. Siis hernekeitto on yksi mun lemppari kanssa. Sitten mä syön joka viikko, kun mä menen vanhemmille, niin mutsi tekee tuommoista hernekeitto
tyyppistä keittoa. Siinä on tuommoisia papuja ja tuommoisia, mitä oikeasti on hyvää, jos käy joo. salia. Niin sillä... Joo. Ja sitten... Niin mä voin kertoa teille yhden kivan tarinan. Menin käymään Iranissa. Mä otin salmiakkia mukaan sinne. Joo. Ja patsiasuklaata. Okei, no se salmiakki kyllä meni roskiin itse sinne, mutta patserista ne tykkäs kyllä. Ah, okei. Okay. Joo, joo. Ne oli, että lähden lisää bossissa patseriin. Mä olin, haistakaa, homeita on kallista täällä. Ootko pelannut jalkapalloa? Olen pelannut jalkapalloa. Mun entinen joukkuekaveri pelaa tällä hetkellä Suomen maajoukkueessa. Albin Granlund. Oikeesti? Kyllä. Numero 17 pakkipelaaja. Pelatti Biffenissä, niin hänestä tuli, siis mä sanoin sille aina, että susta tulee ammattilaispelaaja. Siitä tulikin kyllä, se on helvetin kova. Joo. No oliko hei se Surströmming hyvää? Surströmmi, niin se tehtiin kyllä Alibabun luona, ette oikeasti usko, niin Alibabu siivosi viikon kämppää, tuuletti kämppää. Siis se haisee viikon. Tämä on joku tämmöinen Hugo Bossin hajun tyyppinen kala, mikä haisee Hugo Bossilta, mutta ei, sitten se oli, että haista, äläkä ikinä tule käymään täällä. Se, on se oli kyllä kova, siis mä en tiedä, miten ruottalaiset on tehnyt Susi. Ja ne syö sitä, niin kuin ihan, se on niin kuin niille herkku. Siis mä sen koko purkin, yksi jäi vaan siitä, niin mä join sitä lientäkin vielä, että mua äly, miten mä tein. Helkkari. Mä halusin vaan tehdä, että mä pystyn siihen. Kovaa, kovaa. Hirveästi sinusta tykäätä ja aina puhutaan ja silleen positiivisesti. Ja... Tuleeko purkilaiset ja kultilaiset toimeen? Ei tule toimeen. Kuten olette nähneet uutisissa, sitten kerrotaan, että se on aika vaikea tulla toimeen, niin ei tule. Mm. Minä en ole synnyt politiikassa ei tule, mutta kyllä mulla on itsellä turkkilaiskavereita ja mä arvostan niitä. Niin se on tämmöinen poliittinen juttu joo. enemmän kuin, että niin joo. Se tämä on hyvä kysymys. Brainspiller kysyy, missä ammatissa oot 5 vuoden päästä? Mä toivoisin, että mä olisin sossualalla, sosionomissa, koska mä hain viime kuussa tuohon yhden työhakemukseen, mihin tarvitaan siis sosiaalityöntekijä, missä ohjataan maahanmuuttajia, niin joo. toi mun SPR-työ loppuu tänä vuonna, loppuvuodesta, niin joo. katsotaan, tuleeko vastaus sinne, niin se olisi hyvä. Se on vakinainen työkin vielä, niin mä toivon. Toivottavasti saa. Jos mä pääsen sinne, niin, niin mä jatkan sitä sitten ja alan varmaan opiskelemaan. Opiskele, koska toi vuosikin menee kuin mikäkin. On, on. Ja sit... kannattaa opiskella. Se olisi kyllä hieno juttu, jos sä pääsisit sinne. Kyllä siis mä arvostan työtä, mitä sä, siis toi pizzeriahomma on tosi hieno ja se on niin perheyritys ja näin, mutta sulla on niin paljon annettavaa myös. Joo. Niin kuin tämmöiselle niin kuin sosiaalialan puolen jutuille, just tähän, miten joo. auttaa ihmisiä kotoutumaan, että ei tule ongelmia. Kyllä mulla tulee nyttenkin oikeasti päivittäin niin kuin viestejä tai soittoja. Oot sä vähän semmoinen niin kuin yhteyshenkilö siinä teidän yhteisössä? Mä en ole niin paljon, mutta mun isoveli on. Mun isoveli on täällä oikeastaan, se on aina joskus, se on niin kuin medioissakin aika usein ne kertoo, niin hän on täällä Turussakin kunnan päättäjänä tällä hetkelläkin. Mm. Et hän on Turun nuorisokaupungin Joo. Kanssa aika hommissa. Joo. No niin. Cool. Osaatko hiihtää? En niin hyvin hiihtää, mutta osaan hyvin luistella. Pelata lätkää. Talvikki on chatissa, eli Elli. Minun vaimo. No moro Elli. Elli, me just puhuttiin susta ja että sä oot oikeasti hyvää. Että susta pitää ottaa malli. Oot hyvä Villelle ja Villekin samoin. Eli mä oon oikeasti kateellinen teidän perheelle. Jatkakaa sama tahti. Siinä kuulit Elli. Mistä ruoasta et tykkää? Mistä ruoasta et tykkää? No. Ei semmoista ole. No Surströmmi. hevosen ruokaa, mitä ihmiset syö, mutta en tiedä. Oh. Mä en halua koskaan sanoa ruoalle ei. Koska mä aina mietin pitkälle, että on ihmisiä, joilla ei edes juoda vettäkään. Niin pitää aina muistaa sitäkin. Kyllä. Se on muuten totta. Hyvin sanottu. Tuo on aika nätisti sanottu. Mä muistan myös koulussa, kun mulla opeteltiin ainakin ala-asteella, että ota sen verran ruokaa, kun syöt. Sitäkin mä aina saan opittua. Mä en halua koskaan jättää ruokaa lautaselle. Se on myös opittu hyvin koulussa, ollaan opetettu siitä kanssa.
Joo. Ruoka ei saa jättää koskaan lautaselle. Otat sen verran, kun syöt. Joo. Mitä muuta saamis harrasta salin lisäksi? No mä shoppailen liikaa, mä olin sen sanoa. Onko? Että... Onko? No, mulla on tällä hetkellä varmaan, mä voin sanoa, että tällä hetkellä on 5000 euron eestä vaatteita, mitä mä en ole vielä käyttänyt. Siis tykkäät sä vaatteista? Kyllä, mä tykkään vaan niin kun ostella. Ja... Mä veikkaan, että se liittyy sulla siihen, kun sulla on nyt mahis pukeutua hyvin. Että sulla se on totta, kroppa, se on kroppa sallii sen. Aina kun mä menen kauppaan, niin mulla tekee mieli ostaa, aina tulee jotain uutta tai jotain, niin tekee mieli vaan ostaa. Nyt mä oon niin vähän rajoittanut, mä oon luvannut, että mä en ostais. No mä lupasin kesällä, että mä en ostais ensi vuoteen, mä ostikin kyllä. Joo, joo. Viime kuussa taas. Joo. Hei, Samit. Nyt mä sanon sulle, että kiitos ihan tuhannesti, kun oot ollut vieraana. Kiitos paljon. Kiitos ja oli, on, niin kuin mä tiesin, että sun kanssa on kiva jutella. Ja sä olit vielä enemmän ja sä oot kyllä niin kuin... Toivottavasti sä jaksat striimata vuosia, koska se on niin piristävä se striimi. Mä oikeasti teen parhaani ja mun katsojille mä haluan sanoa vielä, että oikeasti... Jos mulla olisi ollut aikaa, niin mä voin striimata 24H vaikka Malmiolla, niin... Mulla on oikeasti menoja paljon. Sitten vielä toi sali on tullut tuohon perään. Mm. Mulla on ollut joskus niin, että joka kuukausi putkeen mä oon ollut Malmilla aamuisin 9-15, sen jälkeen salille, 5 asti, sen jälkeen yövuoroon. Sitten taas sama meno, jatkunut viikkoon. Siis miten, missä välissä sä nukut? No mä siinä oikeasti joskus työpaikalla SPR saan nukuttu joskus pari tuntia tai enemmänkin. Joo. Ja sitten vaan uudestaan. Niin mulla on ollut vaan... Kuha, hei, vaikka sä oot tommonen supermies, niin kuha, jos ruppee liikaa väsyttää, niin sit lupaat vähän ottaa paussia. Nyt mä oon kyllä... Me ei haluta, että sä kärähät. Ei. Mä teen parhaani, niin nyt kyllä mä oon ottanut vähän iisimmin katoa. Hyvä. Jos mä haluan kasvaa vielä ja saada hyvän kehon, niin mun pitää kans ottaa lepoa. Lihas, kyllä. Jokaisen asian eteen pitää nähdä vaivaa. Juu, ja se, musta se podaamisessa on se siisti juttu, että se vaatii sen ison levon. Kyllä. Että sä et niin kuin saa lihaksi, jos sä et lepää. Tai saa semmoiset rupulihakset, mutta jos haluaa tommoset kanunat, niin on pakko levätä. Juuri näin. Kiitos. Kiitos Ville, kun sä kutsusta. Kiitos paljon. Oli oikeasti kivaa. Kiva, oli nyt tuli hyvä mieli, kato. Nyt tuli oikeasti hyvä, helvetin hyvä mieli. Eikö se ole helpottunut? Olen. Sä oot hieno äijä. Tämän jälkeen mä pistän striimiinkin, mä menen vähän treenaan, vedän ilta hedelmät, mä menen nukkumaan, niin huomenna uusi päivä ja se on siinä. Mä tajan tehdä sille, että mä striimaan vielä pari tuntia. Sitten mä menen nukkumaan. Mua ei vielä nukuta yhteen, kun mä heräsin niin myöhään. Mut hei, nyt! Mä pistän tähän stopiin. Aina johonkin laittava stoppi, vaikka on niin hieno keskustelu, mutta... Nähdään ja pistetään viestiin. Jes, palataan. Tuu moro. Tuu 5 kiloinen rulla odottaa sitten Malmilla. Joo, moro. Kiitti, moro. Moi.